Tervehdys rakas katsoja, extempore video, koska pieni hetki aikaa. Mähän kuvaan näitä videoita mun vanhalla MacBookilla. Mä kuvaan näitä aina silloin, kun mulla on koti hiljaisena. Pieni hetki tässä aikaa, kun vaimokin ja tyttö on kyläilemässä tuolla vähän epohtelua, kun takaisin. Ja silloin tulee fiilis, että pitää jotain videota tehdä, koska jos ette huomannut nyt, niin mä yritän vähän jotain peliaista blogin tapasta täällä mun kanavalla tehdä. Mulla on ajoitettuna videoita jo tonne maaliskuun puoleen väliin asti. Mä ajattelin tälle, että joku juttu per viikko tahtia kunnioitan mun gamer-perinteitä, että kerran viikossa jotain sisältöä. Tää saa tullut nyt vähän bonusklippinä tähän väliin kuitenkin. Mä justiin äsken nauhoitin uuden Mitä minä olen pelannut jakson sulle ensi tiistaina ulos. Se muistuttaa aika paljon, että se rakentaa jotain peliryhmää. No katsotaan, mitä tulee vielä. Sieltä tulee vähän vapaamuotoisia. Nämä on aina lähinnä aina. Ensi viikon jakso oli itse asiassa vähän käsikirjoittu. Mulla oli tämän verran muistiinpanoja tässä, mitä mä haluaisin sanoa siitä pelistä, mistä mä puhuin siinä jaksossa. Mutta tämä on tällainen bonusvideo, koska niin mähän pelasin Far Cry 4 läpi niin, että mä sain 100% siitä. Mulla oli siis pelin mukaan niin täydellisesti suoritettu kuin vaan voi olla. Ja totta kai mulle jäi sellainen nälkä tähän tässä, että niin mä haluaisin, että kun uusi Far Cry tulee, totta kai mä haluan taas pelata sen niin hyvin kuin mä pystyn. Far Cry Primal on ilmestynyt nytten tässä just niin pari päivää sitten, ja sen nyt on jakanut mielipiteitä varmaankin jonkin verran. Jo se traileri, mikä nähtiin ekana, oli sellainen, että ei mua kiinnosta tämä luolamiesmeininki, ja mä toivoin, että siinä olisi ollut joku juttu, joka olisi mahdollistanut, että se olisi kuitenkin vähän sitä modernimpaa Far Cry meininkiä, että se olisi ollut joku kusetus, että siellä onkin sitten moderneja ihmisiä tai joku pieni tutkimuskeskus jossain keskellä, saatana jotain sellaista Shyamalanin village-meininkiä, että olisi vaan syrjäkylä siellä ja sitten päästäisiin kuitenkin helikopterilla siellä lentelemään ja ammuskelemaan. Mutta tämä nyt ei taida olla keissi, minä en tiedä, koska en ole pelannut peliä ja se on tämä videon pointti. Tämä on puhtaasti ilmeisesti täys luolamiespeli, jossa ollaan keihäiden kanssa ja ollaan jousien kanssa. Eli kunnon ratatata ja pumpum, myös kilpa-ajelut autoilla puuttuvat, kuin myös liitely taivaalla. Tässä joku pöllö oli, jonkun päätin. Mä katsoin Buuki 2988 virkeana tuosta, niin jotain lentelyä se oli ehkä taivaalla menossa jossain muodossa. Mutta tänään kun katsoin sitä videota sitten, tätä Buugia 2988 videota, niin mutta sen fiilis, että hitto, mitä voi mennä ostamaan tuo peli nyt viikonlopuksi, mä saisin pelata Far Cryta taas. Mutta saman tien taas mulla jakautuu ajatukset täysin, että niin ei, se on edelleen se luolamiesmeeninki, sä oot kyllästynyt siihen. Ja mua ei kiehdo se ajatus tosiaan siitä, että mä jotain eläimiä hurmoksutan siellä sitten, ja millä mä sitten räjäytän kilpikonnia, jos mulla ei olisi mitään pommeja siellä. Silloin vaikka tuli elementti sulla kepissä, on syytettyä tulta, ja silläkin pitäisi sitten puolustautua jotain honey badgereita ja sapelihammastiikereitä vastaan. Se tuntuu tosi oudolta ja vieraalta, joten juonihan mua ei Far Cry-peleissäkin näistä paskan vertaa. Siis sehän oli ihan yhden tekevää mun mielestä täysin siinä edellisessäkin pelissä. Se oli tosi diktaattorihahmo, oli täysin valjutapaus, sen mainion, mikä vamos, valjos, huoves, humorus. Jätkän Far Cry 3 yksi pelottavimpia pahiksia, mitä on ollut missä tahansa videopeleissä ruokaa valmista. Se on kunnon psykopaatti. Mitä tässä on tässä luolamies Far Cry Primalissa? Ugalla bugalla kieltä ja sitten heimot tappelee keskenään. Ei koukuta. Tosi jakautunut fiilis. Mä en tiedä, mitä pitäisi tehdä. Pitääkö mä ostaa niin tämä peli tälleen täydellä hinnalla ja sitten olla pettynyt, vai pitääkö mä odottaa, että se laskee se hinta parikymppiä tai jopa sinne pariin kymppiin asti? Hajottaa tällainen päätäni. Mitäs mieltä te olette? Pitääkö Far Cry Primal ostaa nytten jo? Ootteko ostanut se jo? Ootteko tyytyväisiä? Onko teknisiä ongelmia? Kertokaa mulle. Mä voin tehdä ostopäätöksenä tällä kertaa teidän avustuksella. Nähdään ensi tiistaina uuden Mitä minä olen pelannut videon parissa.